Yrityksissä on huutava työvoimapula, julkisella sektorilla on huutava työvoimapula ja se pahenee koko ajan. Kokoomus on esittänyt oman ohjelmansa. Me luvataan 100 000 uutta työpaikkaa Suomeen. Kokoomuksen vaihtoehtobudjetti osoittaa, mitä me tekisimme toisin ensi vuonna seuraavalla vaalikaudella, että Suomen suunta voidaan muuttaa. Talous saada kasvuun ja velkaantuminen loppumaan. Me otamme ensi vuonna yli miljardin vähemmän velkaa. Me kevennämme suomalaisten palkansaajien ja eläkkeensaajien verotusta miljardilla. Tasaisesti kaikissa tuloluokissa. Me huolehdimme siitä, että yli 100 000 suomalaista saa mahdollisuuden päästä töihin. Me emme kevennä veroja velaksi, emmekä me leikkaa palveluista. Päinvastoin, me pystymme panostamaan 600 miljoonaa suomalaiseen koulutukseen, sosiaali- ja terveyspalveluihin ja turvallisuuteen. Me vahvistamme varhaiskasvatusta. Me panostamme perusopetukseen ja lukiokoulutuksen laatuun. Kokoomuksen vaihtoehtobudjetissa tuloerot eivät kasva, sillä niin moni saisi töitä. Mutta tehdään tämä nyt selväksi. Me emme leikkaa lapsilta, emme nuorilta, emme opiskelijoilta, emmekä eläkeläisiltä. Me emme leikkaa varhaiskasvatuksesta, emme koulutuksesta, emme opintotuesta, emmekä eläkkeistä.